Niin mä haluan jotain siitä sellaista, mikä niinku muistuttaa mua niinku koko ajan siitä, eikä pelkästään siellä hyllyssä. Ja siitä tämä ajatus lähti. Mutta tää oli just niinku, toive olikin, että vapaat kädet suunnittelijalle ja silloin tulee aina paras tulos. Joo. No hello! Hello! Oh! En kestä! Miten hieno! Siis oli se kuvissa hieno, mutta Kyllä. Wow, joko mä saan hypistellä? Todellakin se on sinun. Ihan olisiko sinne 5? Joo, siinä on 5. Ja siinä on niinku kimaltaa kuin lumi, niinku puhuttiin. Ihan siis vetää sanottavaksi, tämä on niin hieno. Tämä oli mieletön projekti mun mielestä, että miksi tällainen tehdään. Siis kyllä niinku sanoin sulle, että kristallipallo on siellä palkintokaapissa, muistuttaa kyllä itsestään siellä, mutta sitten niinku, mulle tuli heti sellainen ajatus, että se oli silleen kokonaisuutena mun uran hienoin kausi. Ja se tosiaan se kristallipallon pystyy voittaa, niin mä haluan jotain siitä sellaista, mikä niinku muistuttaa mua niinku koko ajan siitä, eikä pelkästään siellä hyllyssä. Ja siitä tämä ajatus lähti. No siis mä oon vähän semmonen korujen pitäjä, että mulla on jotenkin niinku luontevinta ja helponta pitää sormusta. En mä tiedä. Se oli, ei ole muuta vaihtoehtoa. Ei käynyt mielessä korvikset, ei käynyt mielessä kaulakoru eikä rannekoru. Se oli heti sormus. Ja oli ihan huippu, että sä niinku sanoit, että kyllä, lähdetään tekemään. Eikä olla silleen, että ei. Joo, kyllä se jonkun aikaa veti tyhjää. Ja sitten jonkun aikaa oli niin, että mikä se on se muoto ja se juttu ja se ajatus. Ymmärsin sen idean ja ajatuksen siinä, mutta sitten, että miten sen, että jos sitä katsoo, niin se miten sen niin saa siihen suoraan. Että sitä ei tarvitse selittää sitä asiaa, mistä se on tullut. Kyllä. Mä ehkä halusin tuoda sen vähän pois siitä, että se on täydellinen trofi. Että sulla ei ole aina niinku se palkinto sormessa. Sitten mä sain sen visio siitä, mutta sitten se enää seuraava oli, että jaha, ketäs tän sit tekee. Että se oli tosi haasteellinen saada ne kaikki palat. Joo, sit siinähän oli 5 samanlaista kiveä. Ja sit mä olin, että no eihän ne ollut samanlaisia ne matkat siitä. Ei, kaikki erilaisia kisoja, kyllä. Siinähän on siis 6-sakarainen lumi. Niin on suoraan keskellä. Siitä se lähti siitä lumihiutaleesta. Keväinen hanki, kun sitä katsoo sitä lumihankea, niin sitä ei tiedä missä kohtaa se kimaltaa enemmän ja vähemmän. Just näin. Ja sit mä uskoisin, että toi on niinku hyvä käytössä, että se ei ole liian korkea semmonen jäätelötötterö tai mitään. Joo, siis muuta. Mä sanon heti, kun tää on tässä, niin se on niinku... Siis se ei häiritse millään tavalla. Niin, tämä vahvuus ei ole liikaa. Se, että siinä on näin päin vahvuutta, niin joo, se nyt ei ollut ihan mikään pikkureissu ansaita. Mun mielestä mä halusin sillä sen, että se ei ole vaan kapea runko ja joku yksi. Täydellinen. Aivan upea. Ei mikään ihan pieni. Ei, mutta oot sä kyllä taitava. Joo, sä oot kyllä taitava, hä? Joo. Ai että, oi, ihan mieletön.